lämpö ja kuppi kuumaa. Tervetuloa Topin talvipäiville viikonloppuna Topi-myymälöihin tutustumaan uutuusmalleihin sekä talvitarjouksiin. Topi kalustaa tyylillä koko kodin, ideasta asennukseen. Topin talvipäivät lauantaina ja sunnuntaina kaikissa Topi-myymälöissä. Koko koti Topia. BMW kertoi, että sillä on salaisuus. Sen nimi on Limited Business Edition. Ensi keskiviikkona 4 starttaa Trini ja Susanna Amerikassa sekä toinen odotettu tapaus Hawaii 5.0. Lisätietoa aiheesta voitte ammentaa osoitteessa nelonen.fi. Seis! Käännä katse tuohon pömpeliin. Tervetuloa McDonald'siin. Maukas fiestasalaatti 6,40 ja Happy Meal vain 3,5 euroa. Mäkkäristä. Nyt Sotkan alessa tuotteita jopa puoleen hintaan. Dino XL kulmadivaani 599. Boston kulmasohva vain 999. Dino moottorisänky 499 sekä Nea jenkkisänky huippuedullisesti 399. Vain Sotkasta! Siskot, pysykää lujana. Kalsipos D päivässä riittää. Maista uusi Go Nuts with Dumle. Mukana rouhittua cashew-pähkinää. Hillittömän hyvää. Jogilla leikkaa. Me saatiin ekat asiakkaat. Ja Bobolla sheikkaa. Mä vähän lainaan tätä. Yhteisvoimin. Lounas onnistuu takuulla. Kato turvaohjeet! Täällä on vaan kuva, jossa me huudetaan. Jogikarhu. 3D:nä elokuvateattereissa 28. tammikuuta. Aloitan aamuni juomalla Actimelia. Vaikka mä elän terveellisesti, kuntoilen, syön hyvin ja rentoudun. Mun vastustuskykyä koetellaan, varsinkin tähän aikaan vuodesta. Siksi joka aamu Actimel. Päivittäin nautittuna Actimel auttaa tutkitusti vahvistamaan vastustuskykyä. Hyvä vastustuskyky auttaa pysymään terveenä. Ja terveenä saan arjesta enemmän irti. Terveydeksi Actimel. Lisäaineettoman Finduskeiton tunnistat luonnollisesta ja täyteläisestä mausta. Meillä on duunissa kimppalotto ja... Tää on sun töistä. Kun me on voitettu päävoittolotossa. No mitä siellä on tapahtunut? No Heidi tulee käymään täällä, kertoko itse sitten. Sä oot just tommonen, että koita pysy pöksyssä hetki aikaa, että... Osallistu Paussi-kilpailuun ja voita elämyksellinen taukohetki koko porukalle. Paussi. Maistuvat ja viljaisat välipalakeksit ja patukat. Kyllä. Näin. Moi. Kato, sulla on uusi puhelin. Viimeisintä mallia. Otin kunnon business-liittymä. 7 vuoden määräaikainen sopimus. Sillä lailla. Mulla on tässä Super Prepaid. Lataan sen aina mitä tarvii. Mistä sait? Kävi R:llä. Lataa DNA Superia. Kätevästi R:llä. R-kioski. Nopea ja mukava on asiointi. Cheerios Honey. Ihana rapeita moniviljamurorenkaita ja runsaasti täysjyvää. Sekä herkullinen maku luonnon omasta aidosta hunajasta. Cheerios Honey. Hunajaista oloa koko perheelle. 7 minuuttia pelattuna. Suora lähetys meneillään Suomen Cupin loppuottelusta. Tilanne on 1-0, mutta paikkoja on ollut molemmissa päissä, vaikka muille ei jakaa. Hyvin käyttää Lahtinen tilan hyväkseen, jakaa pallon pitkään aikaa. Saarinen ottaa tyhjät pois boksissa, huitaa kuitenkin 3 pelaajaa, ei muuta keskitystä tänne Saarinen takakolma. Ja siellä on! Vastustamaton yhdistelmä suklaata, täytettä ja rapeaa vohvelia. Fanipala herkullisiin tilanteisiin. Maista uusi. Raikas Fanipala Green Apple.
Uusi raikas Novelle mansikkainen. Maista raikkaat Novelle kivennäisvedet. Elämäsi vesi. S-Marketin viikon vinkit. Snellman naudan sisäpaisti 7,90 kilo. Marli Vital mehujuomat 99 senttiä purkki. Sekä fettuccine tuorepastat 1,39 paketti. Tuoreutta ja laatua oikeaan hintaan. Hok Elannon S-Marketeista.